jatkosodan aikainen 8. divisioona on kokoontunut veteraanijuhlaan useamman kerran. Ensimmäinen kerta oli Haminassa 12.6.1960. Silloin paljastettiin koukkaajain patsas. Tämän patsaan aikaansaamisessa oli keskeisesti toiminut järjestelytoimikunta, jonka puheenjohtajana oli eversti Kalle Karttunen, varapuheenjohtajana insinööri V.V. Juvonen ja sihteerinä kaupunginsihteeri Pentti Hattari. Myöskin muita aseveljiä oli mukana aikaansaamassa tätä meidän omaa koukkaajien patsasta. Sitten on myöhemmin kokoontumisia ollut 5 vuoden väliajoin ja ensimmäinen kokoontuminen oli Haminassa 1984 ja se oli nimenomaan sodan päättymisen 40-vuotisjuhla. Tässä juhlassa katselmuksen suoritti jalkaväen kenraali Sakari Simelius ja otti myöskin vastaan ohimarssin. Kenraali Simelius oli aikanaan JR4 toisena komentajana ja sitten myöhemmin puolustusvoiman komentajana. Sitten 5 vuoden kuluttua oli vuorossa jälleen kotiuttamisen 45-vuotisjuhla täällä Haminassa. Ja tuolloin oli silloinen komentaja kenraali Jaakko Valtanen suorittamassa joukkojen katselmuksen ja ohimarssin. Seuraava juhla divisioonan puitteissa oli jälleen 5 vuoden kuluttua ja katselmuksen suoritti amiraali Glenberg ja otti vastaan myöskin joukkojen ohimarssin. Tällä kertaa olemme kokoontuneet Haminaan sodan päättymisen 55-vuotisjuhlaan. Juhlassamme on kunnia vieraana ensinnä puolustusvoimaan komentaja kenraali Hägglund, joka suorittaa katselmuksen ja ottaa vastaan ohimarssin. Hänen kanssaan on Pohjoismaiden puolustusvoimain komentajat Ruotsista, Norjasta ja Tanskasta. He ovat tässä juhlassamme kunniavieraina. Koukkaajia on saapunut runsaasti eri puolilta Suomea tähän juhlaan, jota on myöskin sää suosinut niin kuin tavanomaista meidän juhlissamme on ollut. No niin, herra kenraali, jälleen on paraatikatselmuksen ja ohimarssin aika. Monesko kerta tämä on herra kenraalilla tässä tehtävässä? No sitä en ihan tarkkaan muista, mutta on se kuitenkin aika mones. Ja on mukava olla tässä tehtävässä jo senkin takia, kun täällä aina niin hyviä miehiä kokoontui tänne näihin juhlatilaisuuksiin. Täällä kaikki ovat iloisia, jotka ovat tänne tulleet. Niin tämä on minulle semmoinen kunniatehtävä, komentaa paraatia. Haluaisimme tietää joukko-osaton, missä herra eversti aikanaan sota-aikaan palveli. Sehän oli punamusta rykmentti JR4.
Ja oliko sillä konekivääri vai koerho, joka oli ensisijainen tai toissijainen? Olin vähän sekatyömies. Oli ensin toinen konekiväärikomppania, sitten raskas KRH-komppania ja viimeisessä vaiheessa sitten se heittimistö kolme raskasta KRH-komppania. Tässä on meidän haminalainen keskeinen toimihenkilö, kaupungin hallituksen sihteeri muistaakseni. Oli. Oli. Ja Punamustissa oli. Ja tässä mielessä hän on vaatimaton, niin sanoi, että hän ei ole mikään juttumies, mutta kyllähän varmaan jotain voi sanoa, ainakin mitä Punamusta ajoilta mieleen saattaa juolahtaa. No, lähinnä muistuu tämän patsaan aikaansaaminen silloin Eversti Karttusen aikana. Kalle Karttunenhan asian pisti vireille ja minä olin niissä touhuissa aika kiinteästi mukana. Kapteeni Hurskainen oli se apulainen, joka yleensä pisti töpinäksi, mutta että tämä siinä vaiheessa tehtiin aika paljon hommia. Olin juuri silloin kaupungin sihteerinä. Paljon on keskusteltu ja kuultu sota-aikaisista toiminnoista, mutta tämä on varmaankin yksi niitä erittäin merkittäviä aikaansaannoksia sodan jälkeen. Ja on mielenkiintoista todeta, että on henkilö, joka siinä oli keskeisesti kaupungin sihteerin paikalta tätä myötä vaikuttamassa eversti Kalle Karttusen oikeana kätenä. Näinhän asia oli. No niin. Niin tässä on kanssani Vilju Orpana, joka on tullut Tervosta asti näihin meidän juhliimme. Minkälaiset ovat tänä päivänä Tervon näkymät ja minkälaiset ovat mielialat täällä tässä juhlatilaisuudessa? Kiitos vaan. Kyllä Tervossa eletään kalojen merkeissä. Se on ollut minulle hyvin läheinen. Ja tänne tullaan tietenkin mielellään. Ja on erikoista tällä, että kun tuon ruokapöydässä, kun sanot kaverisi, että missä sä olit? No mä olin siellä. No niin, minäkin olin siellä. Mutta miten sun naamos on mennyt onnäköiseksi? Täällä on koolla nyt lähes 400 punamustaa ja tämä on ilmeisesti, kun minä olen hoitanut näitä liikenne- ja tiedotusasioita, niin vähän vaikuttaa siltä, että nämä voi olla divisioonan viimeiset juhlat. Me olemme puhelusta päättää jo niin vanhentuneita, että tuskimme tänne enää seuraavaan kerran 5 vuotta päästä kykenemme. Kiitos. Kyllähän minä kaupunki toivon. Tämähän on aivan vetreä joukko ja ryhdikkäästi marssimme. Eikö niin? Kiitos, te olette kaikki aina ansiokkaasti. Ei, te olette, minulla on kokemusta niin paljon siitä, että miten te käyttäydytte. Että upea asia, että olette täällä. Kiitos ja palataan vuoden päästä. Eikö vaan? Kiitos. Kannaksen koukkojen veteraanit kokoontuneet 55-vuotisparaat. Thank you.
kokkaaja. Sinun turvasi on ikiaikojen Jumala. Sinua kantavat iankaikkiset käsivarret. Katselen lymmensin kentän ympärille kokoontuneiden, iäkkäiden miesten, harvenneita rivejä. Kerran te olitte nuorukaisia, liekuutenne kynnyksellä. Mutta siinä te jouduitte aivan erilaiseen tilanteeseen kuin me nuoremmat, että teidän käsiinne laskettiin koko isänmaamme kohtalo. Kun ensimmäiset suomalaiset sotilaat otettiin isänmaan palvelukseen itsenäisyytemme aamussa, he allekirjoittivat palvelussitoumuksen ja vannoivat sotilasvalan. Päiväkäsky, joka heihin liittyen annettiin, piti sisällään profeetalliset sanat nuorille miehille. Suomen kohtalo, sen kunnia tai häpeä, on teidän käsissänne. Tuskin päiväkäskyn kirjoittaja osasi aavistaa, kuinka totta sanasta tuli. Suomen kohtalo, sen kunnia tai häpeä, oli totisesti teidän käsissänne. Mutta hyvissä käsissä on tämä karu isänmaamme ollut. Teidän kätenne ovat tarjonneet nuoremmille polville sylin ja huolenpidon, varjelleet rannat ja rajat viholliselta, turvanneet leivän pöytään. Rukoilkaamme. Hyvä Jumala, kiitämme varjeluksesta elämän matkalla. Kiitämme niistä käsistä, joissa isänmaamme kunnia on ollut. Muistamme teitä, jotka antoivat kaikkensa meidän puolestamme. Jumala, me etsimme sinun käsiesi huolenpitoa. Nosta, kanna ja vie perille. Aamen. Vaikuttavampaa näköjä kuin mitä teillä
miehekkäät, vakaat, rauhalliset rivissänne tänään ovat. Rivisset, joita korittaa taistelussa, ansaitut mitallit. Olemme kovin iloisia siitä, että halunneet viettää tätä kokoontumistanne sotilaallisin menoin, ikään kuin muistona siitä, kun puolustusvoimien palveluksessa pelastitte isänmaan hädän hetkellä. On hienoa, että aseveljeys, joka syntyi lähes 60 vuotta sitten, on kestänyt kaikki nämä rauhanvuodet ja saanut teidät edelleen syytteen näitä tankoja joukkoja. Kolmen kannaksen koukkaajien tie jatkosodassa piti sisällään Karjalan kannaksen Viipurin lautauksineen, Maasilän kannaksen lautauksen sekä Auluksen asemasotineen ja viimeiset taisteluineen kesällä 1944. En ryhdy lähemmin selostamaan divisioonanne taistelujen kulkua, sillä tiedän, että paikalla on satamäärin niiden todellisia asiantuntijoita. Totean vain, että osuutenne näistä kaikista suunnista oli keskeinen niin sotatoimien kokonaisuuden kuin Suomen itsenäisyyden kannalta. Suomen itsenäisyys oli 1920- ja 30-luvulla ikään kuin ehdollista Venäjän silloisen heikkouden tilasta riippumatta. Vasta talvisodassa ja kesän 44 torjuntataistelussa Suomi punaisti itselleen pysyvän paikan itsenäisten valtioiden joukossa. Tätä tosiasiaa kuvaa mielestäni hyvin kaksi diktaattori Josef Stalinin lausuma, joista toinen ennen talvisotaa ja toinen jatkosodan jälkeen. Ennen talvisotaa hän sanoi, että suomalaiset ovat pölkkypäitä, joiden kauloon on taottaa järkeä muukasimman. Ja jatkosodan jälkeen hän joutui toteamaan, että kansakunta, joka taistelee niin peräänantamattomasti kuin suomalaiset vapautensa puolesta, ansaitsee olla itsenäinen. Tämä oli siis päävastustajan lausunto. Suorituksen arvoa lisää sen ainutlaatuisuus. Moni muukin maa Euroopassa itsenäistyi ensimmäisen maailmansodan lopputiimelyksessä. Suomea lukuun ottamatta kaikki muut menettivät itsenäisyytensä toisessa maailmansodassa. Niiden sotilaat eivät onnistuneet teidän laillanne torjumaan hyökkääjää. Nämä maat ovat vasta aivan viime vuosina päässeet päättämään itse omista asioista, kun sen sijaan me suomalaiset säilytimme itsenäisyyden ja olemme pystyneet sen ansiosta kehittämään yhteiskuntaamme juuri niin kuin itse olemme halunneet koko sodan jälkeisen ajan. Se on teidän ansiotanne, veteraanit. Kun kuljen maailmalla sotilaana, olen usein kuullut meitä mieltä lämmittäviä arvioita suomalaisesta sotilaista ja sotataista. Talvien jatkosodan taisteluja tutkitaan ulkomaalaisen sotakoulussa. Suomalaista sotilasta ihallaan taitavana, sisukkaana ja rohkeana taistelijana. Sekin on teidän ansiotanne, veteraanit. Teidän isänmaan rakkautenne, teidän peräänantamattomuutenne, teidän uhrivalmiutenne vuoksi me tämän päivän suomalaiset sotilaat voimme ylpeydellä ja pitkissä päin kantaa asepukuamme, asepukua, jonka teidän kansanisekonne on kuullut. Tänä päivänä on muutenkin hyvä olla sotilaana Suomessa. Maanpuolustustahto tulvii väkevänä kansalaisten sisimmässä ja asevelvoiset tekevät parhaansa oppiakseen puolustamaan isänmaata. Tästäkin olemme teille kiitollisuuden pelastus. Luosinto on nyt ottanut teidät esikuvakseen, niin kuin oikein on. Varmasti tähän on osaltaan vaikuttanut viime vuosina saadut tiedot kovista kohtaloista valta-ajan jäljellä. Nykypolvelle on vähän vähältä kirkastanut tehokkaan puolustuksen merkitys
taistelutahdon ja taistelutaidon merkitys. Se sekä se millaisia ponnistuksia nuo sotien vuodet teiltä vaativat. Asiat ovat vihdoin kohdalla. Aiempi jopa väärtelevä suhtautumistapa on muuttunut hiljaiseksi kunnioitukseksi veteraanien työtä kohtaan. Sillan juhlapäivänne ovat täällä tänään todistamassa Ruotsin puolustusvoimaan komentaja kenraali Uwe Victorin, Tanskan puolustusvoimien komentaja kenraali Christian Witt ja Norjan puolustusvoimien komentaja kenraali Sigurd Freivoldi. Uskon, että teidän uljaat jämerät rivissänne jäävät pysyvästi myös heidän mieleen. Todisteena ja esikuvana suomalaisen sotilaan hyveistä ja veteraanien ainutlaatuisesta arvostuksesta meidän maassa. Meidän on ehkä myös syytä muistaa, että näistä kolmesta Pohjoismaasta tuli enemmän vapaaehtoisia Suomen avuksi talvisodassa kuin mistään muusta maailman maasta. Ruotsista 9000, Tanskasta yli 1000 ja Norjasta lähes 700 miestä. Hädän hetkellä ystävä tunnetaan. Tätä ystävyyttä meidän on syytä tänä päivänäkin vaalia ja syventää yhteistyötä Pohjoismaiden puolustusvoimien kesken. Hyvänä esimerkkinä tästä haluan mainita, että minulla oli puoli tuntia sitten kunnia luovuttaa kenraali Uwe Victorinille, joka on meistä Pohjoismaiden komentajista kauimmin ollut virassaan, Suomen valtoisen ruusun suuristi, jonka tasavallan presidentti oli hänelle myöntänyt Suomen hyväksi tehdystä työstä ja maittemme välisen yhteistyön edistämiseksi. Äärade krigsveteraner och ärade nordiska gäster. Åttonde divisionen var en av de mest framgångsrika förbanden i vårt fortsättningskrig. Den stred på tre olika nes, Karelska neset, Aunus nes och neset i Maselka och visade samma mod och kämpaanda såväl i anfall år 1941 som under ställningskriget 1942-1943 samt i de bittra avgörningstiderna 1944. Vi har den och deras vapenbröder att tacka för att Finland bevarade sin självständighet. Veteranerna aktas högt i dagens Finland, det är landets hedersmedborgare och med rätta så. Esitän teille puolustusvoimien tervehdyksen juhlapäivänä tänään. Komentajasta viimeiseen mieheen me tämän päivän sotilaat teemme kunniaa teidän mittaamattoman arvokkaalle panoksellenne Suomen itsenäisyyden ja sen kansalaisten vapauden eteen. Kannustakoon teidän esimerkkinne meitä täyttämään oma velvollisuutemme sinkimättä, turkumatta, puhumatta. Te olette kaiken kansan keskellä eläviä muistomerkkejä maanpuolustuksen tärkeydestä, sotilaan hyveydestä, eleettömästä rohkeudesta ja isänmaan edun asettamisesta oman edun edellä. Teitä tarvitaan joka päivä esikuvina nuorisolle ja meille kaikille. Toivotan teille kaikesta sydämestäni pitkää ikää ja valoisia elämän ehtoon päiviä. Paras joukot, koostakaamme kolminkertainen eläköön huuto isänmaalle. Eläköön! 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 Thank you.
käyttää perinneyhdistyksen puheenjohtaja, granaatinheitin mies ja maakuntaneuvos Heikki Tervala. Ole hyvä. Arvoisat juhlavieraat, hyvät naiset ja miehet. 60 vuotta on kulunut siitä, kun hälytyskellot alkoivat soida Suomessa. Elokuun puolivälissä asevelvollisuudessa suorittaneista nuoria miehiä ja reserviläisiä kutsuttiin uudelleen palvelukseen 4.9.1939. Lokakuussa seurasi YH-toimenpiteet. Evakuointeja suoritettiin itärajan tuntumassa. Kouluja suljettiin ja taas käynnistettiin. Taiska koulunkäynti joskus maistui hieman puulta, kun opettaja joutui patistelemaan poikia sanoen, nyt luetaan historiaa. Alkoi talvisota. Mainitsemani historian opettaja sai kirjeen oppilaitaan sieltä jostakin. Siinä oli lyhyt tervehdys. Nyt tehdään historiaa. Suomalaiset tekivät historiaa koko talvisodan ajan. Seurasi välirauha. Sekin oli kanssamme historiaa. Seuraavana vuonna määrättiin joukot taas liikekannalle. Tällä tienolla muodostettiin 8. divisiona, joka myöhemmin sai kunnianimen kolmen kannaksen koukkaajat. Taas alettiin tehdä historiaa. Vauhdikas valtaus Karjalan kannaksella. Toinen kannas Maaselässä oli taisteluineen ankaraa ja raskasta. Tappiot olivat suuret, vihollinen painoski kovin. Keväällä 1942 oli koukkaajien vuoro siirtyä Aulusen kannakselle. Kuulimme matkan varrelta, puskarasi oli tehokas, että menemme vekslaamaan saksalaisia. Oli kiinnostavaa nähdä tämän valiarmeijan meininkiä. No, Töpinässä oli paikat järjestyksessä. Hautausmaakin oli kunnossa, mutta sitten etulinjan korsu yllätti. Korsuun meno tapahtui konttaamalla. Lattia oli nostettu syvärin veden nousun mukaisesti. Ainakin 3 lattiakerrosta oli allamme. Kamina oli tehty ammuslaatikosta. Savutorvi oli säilynyt jono. Kun oli jo lämmin ilma, emme voineet eikä ollut tarkoituksenmukaista enää kokeilla tämän systeemin tehokkuutta ja toimintaa. Minulla oli korsun mitoitus hieman hankala. Jouduin majoittumaan niin, että jalat jäivät oviaukkoon korsun ulkopuolelle. Se ei ollut ainakaan meikäläisen mitoilla tehty tämä saksalaisten korsu. Saksalaiset lähtivät, uudet korsut tehtiin. Seurasi aika, joka oli rauhallista hiljaa seloa. Annoksen kannaskin täytyy aikanaan jättää. Rebe Helismaa kronikoi siirtä sitten tähän tapaan. Semenskistä nähdyn aikaan. Sitten täytyy lähteä ja se lähtö oli lentävä. Jatkaa edelleen. Vihdoin sitten huomaa, on tultu seutuun huomaa. Siitä ei enää lähde, siinä oltiin vaan. Nyt tänne Paavinaan, taistonta kohtaja on tullut vanhaan, tähän kertomaan. Kun täällä korret soi, ja runnut kuminoit, mä tervehdin, en sanoin Helismaan. Kas töissä sodan rauhaan, on ilokit on aina oikein. Oh,
Kymenlaaksosta kesäkuussa 1941 sotaan lähtenyt 8. divisioona oli eräs silloisista 16 divisioonasta. Siihen kuuluneet noin 60 000 miestä olivat vajaa 5% tuolloin käytettävissä olleista noin 380 000 asekuntoisista suomalaisista miehistä. Kun sota syyskuussa 1944 päättyi, 8. divisioona oli menettänyt kaatuneena ja haavoittuneena 7299 miestä. Maavoimiemme kokonaistappiot olivat samana aikana 183 495 miestä. Se merkitsi sitä, että myös miesmenetyksistä tuli vajaa 5% 8. divisioonan osalta. Näin mitattuna Kymenlaakso ja Etelä-Uudenmaan miehet, josta 8. divisioona alun perin lähes yksinomaan muodostui, maksoivat Suomen vapaudesta saman hinnan kuin muidenkin maakuntien väki. 8. divisioonan sotatie oli kuitenkin tavanomaisesta poikkeava, sillä yhtymän lempinimi Kolmen kannaksen koukkaaja siitä kertoo. Karjalan kannaksella divisioona taisteli alueen vapauttamiseen saakka, eli syyskuun 1941. Sen jälkeen seurasi vielä saman syksyn aikana siirto Laatokan koillispuolelle ja raskas eteneminen Maaselän kannakselle sekä kannaksen puolustaminen seuraavan talven ankarissa talvitaistelussa. Kesän 1944 rajuun viivytysvaiheeseen 20. divisioona osallistui Aunuksen kannaksella Syväriltä Loimolan eteläpuolisten korpialueiden suuntaan, missä divisioonan taistelu päättyi kaikilla rintamilla saavutettuun yhteiseen suureen torjuntavoittoon. 8. divisioonan taisteluiden yksityiskohtainen kuvaus tässä yhteydessä on aika toivoton yritys ja tuottaisi ajan puutteen vuoksi vain tietosanakirjamaisen kronologisen luettelon tapahtumapaikoista, rykmenttien ja joukkojen numeroista ja komentajien nimistä. Silti on sanottava, että 8. divisioonan varsinaisen historiankin esittämiselle olisi tarvetta. Luonnollisesti vain laajemmissa puitteissa kuin tässä on mahdollista. Näennäisesti runsaslukuisesta kirjallisuudesta huolimatta viime sotiemme sotahistoriallisessa tutkimuksessa on vielä paljon suuria aukkoja, jotka muun muassa 8. divisioonan vaiheita tarkasteltaessa paljastuvat nopeasti. Tällaisten aukkojen poistaminen olisi velan maksamista, jonka laiminlyönti veisi kunnia meiltä myöhemmiltä sukupolvilta, jotka olemme saaneet nauttia vapaasta isänmaasta, jonka sotasukupolvi meille suurin uhrein antoi. Tämän kunniavelan muodostamisesta haluaisin puhua. En pysty enää itsekään muistamaan, koska henkilökohtaisesti käsitin, mistä on ollut kysymys. Näin siitä huolimatta, että koko ikäni pikkupojasta lähtien olen harrastanut sotahistoriaa ja sen parissa pääpiirtein tehnyt elämäntyönikin. Sinänsä sotiemme tapahtumat kiinnostivat minua ja nuorena, jolloin varmaan nuoremmien tapaan tuli sieluisesti kiivailinkin monista asioista. Mutta siitä oli vielä pitkä askel siihen, että yksiselitteisesti ymmärsin, mitä isäni sukupolvi oikeastaan oli saanut aikaan. Thank you.
ovat aina kunnioittaneet sodissamme veteraaneina olleet isänmaatamme puolustaneet. Niitä, jotka saivat ruumiisensa ja sieluunsa vammoja sodan aikana. Niitä, jotka jäivät uhreina kentälle. Ja niitä, jotka kantavat kunnia- ja ansiomerkkejä. Te olette olleet vastuunkantajia. Olette turvanneet Suomen itsenäisyyden sekä omalla kovalla työllänne rakentaneet suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan, suomalaisen elämänmuodon, kaiken sen, mitä me olemme tottuneet arvostamaan teidän ansiostanne. Tänään teidän juhlassanne Kolmen kannaksen kokkaajat. Haluan kiittää teitä siitä uhrautuvasta työstä, jonka te sotiemme veteraanit olette tehneet meidän sotien jälkeen syntyneiden sukupolvien puolesta. Minun sukupolvi, 50-luvulla syntyneet, me olemme saaneet syntyä vapaaseen maahan, jossa itsenäisesti olemme saaneet päättää omista asioista. Olemme saaneet rakentaa elämäämme rauhan keskellä. Olemme saaneet vapaasti tunnustaa uskoamme kaikkivaltiaaseen Jumalaan, häneen, joka armollaan ja rakkaudellaan johdattaa meitä läpi erilaisten elämän vaiheiden. Rannalle himmeä lahden, aurinko laskenut. Sanottiin, kahdemme marssimme muinoin, kahdemme marssimme ammoin, tunta löi taivas ja maa. Te kävitte aamupäivällä viemässä tervehdyksen niille veljille, jotka teidän kanssanne marssivat ammoin ja jotka luovuttivat henkensä niissä olosuhteissa, kun tunta löi taivas ja maa. Ystävät hyvät, olen syntynyt
vuonna 1938 niin, että kun täytin vuoden, samana päivänä syttyi talvisota. Minun ensimmäiset muistoni, koska olen juuri yhtä sukupolvea nuorempi kuin te, ensimmäiset muistoni, jotka minulla on selkeät lapsuuden vuosilta, oli ja on sankarihautajaisista. Äitini kaksoisveli marssi teidän joukossanne. Hän kaatui 42. tammikuun 7. päivä Puolijärvellä. Niistä muistoista lähtien ja johtuen tietysti siitä ympäristössä, jossa elin ja kasvoin, niin minulle on kehittynyt ja koko ajan entisestään selvemmäksi selviytynyt se, miten suuresta me olemme kiitollisuuden velkaa niille, jotka marssivat ammoin, kun tunka löi taivas ja maa. Hyvät aseveljet, kertokaa, kun teitä kutsutaan puhumaan nuoremmille nuorten keskuuteen. Hyvät aseveljet, 38 koukkaajien yhteinen tilaisuus päättyy, mutta asevelihenki elää. Ja sen perinteet elävät yhä nuortemme keskuudessa meidän jälkeemmekin. Siinä on hyvä viesti tästä juhlasta kotimattalla. Himmetä ei muisto koskaan saa. Luutnantti Olavi Eronen on meidän juhliemme johdosta kantanut raskaimman vastuun ja ollut monella lailla yhdysmiehenä eri portaisiin. Miltä nyt tuntuu, kun juhlat on saatu menemään loppupuolelleen ja kotimatka edessä? Onko muistikuvia tästä päivästä ja tästä tilaisuudesta? Kyllä minusta tärkeää on semmoinen vallannut hyvän olon tunne siitä, että tämäkin tehtävä on onnistunut ja ennen kaikkea se, että on voinut kokea, että nuo veljet, jotka täältä lähti, niin ovat saaneet jotakin tästä tilaisuudesta. Se näki niin monesta puheesta ja tervehdyksestä, jotka he tässä lähtiessä esitti, että voi olla todella ihan tyytyväinen. Olemme saaneet kuultavaksemme myöskin IR-45 edustajan täällä olleen veteraanin Veikko Jääskeläisen. Hänhän on ollut siinä naapurirykmentissä, joka on aina vuorotellen IR-4 kanssa järjestänyt näitä divisioonan koukkaajien juhlia. Miltä tämän päivän tilaisuus on vaikuttanut sinun mielestäsi? Tämä oli erittäin hyvin järjestetty ja kaikki asiat meni hyvin. Ja tuo ilma vielä muutti sen vielä paremmat, mitä olisi voinut olla. Siis oikein suuret kiitokset järjestäjille. Tässä on kanssani entinen edellinen punamustien veljesvastuun ja perinneyhdistyksen puheenjohtaja Erkki Heikkilä. Hänelle on hyvin tuttuja nämä divisioonan koukkaajien juhlatilaisuudet, kuin myöskin punamustien omat rykmentin tilaisuudet. No minkälainen on sinun näkemyksesi tämän päivän juhlatilaisuuksien johdosta? No kuule, tämähän oli sikäli loistava, kun sattui näin hyvät säät ja koko tuo ohjelma ja muuta, niin tuli mieleen, että se oli oikein semmoinen kunnon vanhan ajan isänmaallinen juhla. Meillä on syytä kiittää sinua myöskin niistä aikaisemmista juhlista tässä yhteydessä ja uskon, että tämä on niin kuin hyvä jatke niille juhlille, joita sinä olet ollut virittämässä aikanaan. Tämä oli neljäs tällainen perinteinen
kolmen kannaksen koukkaajien juhla, jossa oli puolustusvoimaan komentaja juhlan keskipisteenä. Tosin hän ei tähän loppujuhlaan ennättänyt tulla, mutta olihan hän siellä katselmuksessa kolmen naapurimaan puolustusvoimaan komentajan kanssa juhlistamassa meidän juhlaamme. Gracias.